Kello oli sen verran, että ravintolat oli sulkemassa oviaan ja päätettiin jäädä yhden ravintolan läheisyyteen valvomaan yleistä järjestystä ja turvallisuutta. Mä en tiedä, miksi kaikki aina parjaa sitä vyölaukkoa, mutta mun mielestä se on oikeasti helvetin kätevä, kun jos sulla ei ole taskuja jossain housuissa. Niin on pakko johonkin puhelin laittaa ja avaimet ja... Nyt ollaan perimmäisten kysymysten äärellä, koska... Ja kukkaro. Niin, ja se langaton matkapuhelin. Nimenomaan. Terve. Hei. Terve. Haluttaa. Pystytään. Olis meillä tarve siihen? Missä mielessä? Mun pitäisi lähteä ajaa tuossa jossain vaiheessa. Joo. Ja haluaisin tietää, että kuinka monta tuntia on pitää odottavia, että mä voin hypätä autorattiin. Kun ei kohtiakaan haluaisi menettää. Se mä rapittelen enää silmiä. Se on paljon pienempi. Joo. Mikä olisi arvio? 0,4. Okei. Mä pistän siihen 0,5 vielä lisää. Ei saatana, vanha kaliberoitti ja iski. Aika lähellä. Joo. Et sä suotta ole tämänkään alan vastuuhenkilö tässä meidän organisaatiossa. Noin vähän. Aivan. Kiitos, me mennään nyt pitkään. Menkääs pizzalle. Kuin myös. Hei. Tää oli oikeastaan jo oikeutti tän meidän tässä olomme. Pitäisikö meidän mennä herättää se juokale? Siinä jo aamun koittaessa niin havaittiin sit tommonen mies, mikä nojaili rakennuksen seinää vasten istuallaan ja päätettiin, että katsotaan mikä on miehen kunto. Siinähän tuo nukkuu. Tuleeks tää pelastas? Kuuluu varmaan tähän yhteyteen. Ja nouse ylös! Sä oot itun selviin päin, niin nouse ylös! Kato nyt, mitä sä oot aikaas! Terve! Terve. Oikeesti! Et sä voi vetää tämmöstä vitun showta meidän takevin tälleen, ihan oikeesti. Vittu, mun menee hermo. Nyt nouset ylös! Vai sulla menee aina hermo. Sä oot juonut mua vähemmän. Hyvä huolenpito. No, tää oli sillä itseohjautuva tehtävä kyllä, että meitille ei Jounin kanssa jäänyt siinä oikeastaan mitään, kun tää nainen kyllä niinku hoiti sen puhumisen ja tämän miehen herättämisen. Mene kebabin kautta kotiin. Lähde kebabille, juu. Onks mikään vaikka auki? Ei ole. Mitä siinä on? Mene kotiin tekee kebabia ihan itse. Siellä on makaronilaatikko. Mä teen makaronilaatikko. Se on, kuulostaa hyvältä. Oltiin siinä hetki oltu, niin mies ihan silmin nähden virkos ja mies päättikin, että kotona on makaronilaatikko, että hän meneekin laittaa sitä. Pistä sipulia runsaasti joukkoon, niin tulee paljon parempi. Siellä on yksi sipuli, enemmän jauhelia kuin makaronia. Ja vähän valkosipulia. Äläkä ruskista vähän. Sitä, vaan laitat sen sillä lailla, että se vähän kuulottuu hyvin niin kevyesti. Kevyesti kuulotat sipulin. Miten mä en rymme kokkaan, mä oon kukaan. Se on helppo sit laittaa niin mikroon. Vielä parempi, kun se paistaa paistinpannulla, niin siitä tulee todella hyvä. Naam. No, me todettiin Jounin kanssa, että mies on ihan selvästi syyllistymässä rikokseen, kun rupee mikrolla lämmittää makaronilaatikkoa, mutta päästettiin nyt kuitenkin hänet sitten jatkamaan tätä rikollista toimintaansa.